Nikita, mä oon 16 ja mä ajan driftingiin tällä 36. Mä aloitin ajaa sen takia, kun mun veli ajoi ennen mua ja tää laji näyttää niin kiinnostavalta ja hienolta, niin piti itsekin aloittaa tän ajamisen. Mä oon ajanut tätä 2 kautta omalla autolla nyt ja sitä ennen 2 kautta ihan vaan mukana velin kanssa. Hauskin asia tässä lajissa on ajaminen ja ei hauskinta ole tekniset viat, jotka tulee koko ajan. Ja et se on kallista. Kallein osa autossa on bodykitti tällä hetkellä. Eniten rahaa menee bensaa, jos kaikki toimii hyvin. Muuten sitä menee myös paljon, jos jotain meneekin rikki ja pitää vaihtaa osia. Autoihin tämänhetkinen hinta 2 vuoden rakentelun jälkeen on noin 5-6 000 euroa. Tänään kauten käytiin keväällä Kotka Eagle Driftissä ajamassa, joka meni todella hyvin mun puolesta. Ja syyskuun lopussa ajettiin Nivaran Driftissä mun ensimmäiset kisat, jotka valitettavasti meni huonosti tekniseen vitojen takia. Tulevaisuussuunnitelmaa tällä lajin parissa on rakentaa auto Pro 2 tasoa ja aloittaa ajaa niitä kisoja. Sitä varten pitää löytää sponsoreita.